arvatkaa mitä, me ollaan taas menossa lentokentälle. Mut tällä kertaa mun huvin vuoksi. Koska tänään me lennetään Ronskoon. Kello on 4.56 aamulla. Eli saatiin herää aika aikaisin tänä sunnuntai aamuna. Mutta ihan kiva, koska aika fresh nähdä niin kuin maailma tähän aikaan. Mä näin jonkun mummelin äsken, joka oli jo kasselemassa sen kukkia. Perusmummelit herää tähän aikaan. Nukuin oikeesti niin huonosti. Ihan vaan, kun mä varmaan stressasin taas, että mä oon lähdössä. Että mitä jos mä en herää mun herätykseen tai jotain tämmöstä. Mut joo, eka stoppi on nytte siis Spora. Sporalla mennään junalle. Ja junalla mennään Ostkreuziin, jossa me tavataan Saaga. Ja sitten lähdetään Saagan kanssa yhdessä tonne lentokentälle toisella junalla. Tää on nyt tää suunnitelma. Jag sover. Vad Saga somnat på tåget på vägen. Mulla on nyt tää iso laukku ja mulla on vaan siis carry-on baggage, niin mä en tiedä, että pääseeks toi läpi. Mutta katsotaan. Me updatetaan, että päästääks lennolle tänkaan, koska voi olla, että ne on ihan että... Tänään me kokeillaan tämmöstä uutta. Mä huomasin, että Berliinin lentokentälle voi siis varata ajan tonne turvaan. Niin sitten mä varasin ajan nyt matkalla tänne, niin meillä on nyt niinku aika varattuna sinne turvaa suoraan, niin kokeillaan, että miten se oikein toimii. Sehän meni kuin tanssi päästä turvan läpi, mutta totta kai mut pysäytettiin jälleen kerran ja ne halus katsoa mun tavarat läpi manuaalisesti. Mä en tiedä mikä mussa on, mutta mä oon näköjään magneetti siihen. Mut muuten se meni niin smoothisti, että suosittelen vahvasti, että jos meet Berliinin lentokentälle, niin varaa ihmees aika sinne, niin ei tarvii turhaa jonottaa. Tupa neule. Nyt mennään tänne portille katsomaan, mikä meno. Päästiin perille. Saaga ei edes ole tullut ulos, koska se tulee tuolta takaovesta. Mä olin jotenkin nyt tuolla luksuspaikalla, että mä pääsin siis ekoina ulos. Matka lentokentältä oli siis yllättävän nopea ja smoothi, että me otettiin tämmönen bussi suoraan lentokentältä tonne Marseillen keskustaa, mistä otettiin sitten metro, josta otettiin vielä toinen bussi, mutta siis tää metro oli oikeesti niin funky, mä oon ihan in love, siis niin tämmönen 70-luvun metro, että siis ihan upea. Me ollaan nyt bussissa matkalla hotellille, siis mikä matka? Pakko sanoa, että Ryanair oli paljon parempi kuin Eurowings. Oikeesti tuolla oli niin kuin jalkatilaa ja kaikki. Ja siis se meni smoothisti se matka. Ei ollut mitään ongelmia. Mutta meidän check-in ei ole ollut kunnes kello 15 itse asiassa. Mennään varmaan vaan tilailemaan autolle. Jee! Jee, ollaan löydetty. Mä menen nyt ostaa meille sitä aurinkorasvaa, ettei meidän iho pala auringossa. Tää on nyt näköjään Ranska. Tää on aika hauskaa, koska tää on mun eka kerta koskaan koko tässä maassa. Siis tää on top 10 oudompia supermarketteja, missä mä oon koskaan ollut. Se koko mesta näytti siltä, että siellä olisi ollut joku zombi-apokalypsi ja jengi on vaan niinku ottanut sitä tavaraa ja heittänyt sitä ympärille. Ja siis hylly oli tyhjänä ja ei ollut mitään henkilökuntaa paikalla. Siis onpa erikoinen kauppa. Tää näyttää ihan siltä, että se olisi puoliksi kiinni. Näkee jo meren! Ostin meille mehuu. Ja sit vähän sipsiä, et jaksetaan vielä vähän. Så här bra kan man ha det. Ja, på solsemester. Filma balkongerna. Me kuoteltiin, että tullaan tänne ja ollaan niinku rannalla vaan koko viikon ja nyt on tämmönen sää.
Mut huomenna kyllä pitäisi vissiin olla parempi sää. Että... Vihdoin kello 15 päätsi sit huoneeseen. Tässä mä ja Saaga nukuttiin tässä niinku makuhuoneessa. Sitten sen vieressä oli pikku vessa. Ja sitten tää kylppäri oli niinku erillisessä huoneessa. Mikä on tavallaan ihan hyvä, koska sit voi käydä vessassa samalla kun joku on suihkussa. Tässä oli tää keittiö kautta olohuone, missä Amelia sit nukkui tuolla heti sohvalla. Siis mitkä näkymät! Wow! Saagalla oli edelleen vähän paha olo ja väsy, niin se jäi nytten nukkumaan. Mä kävin äsken suihkus, vaihdoin farkut päälle ja nyt mä menen etsiin jotain kahvilaa. Mä en oo vieläkään saanut mun aamukahvia, niin se olisi ihan kiva. Aurinkokin tuli vähän näytille, niin on kyllä kiva nyt. Hyvä aika mennä vähän kävelylle. Ei kyllä kauhean sieltä, että täällä saavukin, mutta pitäis kyllä olla. Jaha, no se oli kiinni näköjään, niin ei ihme, että se näytti vähän siltäkin. Tuntuu vähän siltä, että en saa kahvia täällä mun kahvin etsintäkierroksella. Kaikki on vaan kiinni. Tää kinkebab on ainakin Kontulasta tuttu. Eiku missä se on? Kallios. Oh my god, Suomi mainittu! Torilla tavataan! Tuli nyt jäätelö. Oh my god, ostettiin näitä kaupasta. Nää on ihan tosi koukuttavia. Mm. Ja Saaga tekee ruokaa. Hei hei. Mm. Voi tippu menyyn. Mä teen bonada. Eva homemade by me. Kattokaa tätä kahvia. Täällä on nyt bio-organic mantelimaitoa, niin se on ihan hiton ällöttävän näköistä. Ai niin, mä unohdin näyttää teille nyt, että Amelia on täällä, niin täällä se nyt on! Ja Saaga. Täällä on kyllä niin tuulista, että mä en tiedä, kuuletteko mua. Ja anteeksi, jos tää tuulee, mutta se on just sen takia, että tää tuulee niin paljon. Siis on kyllä ihana sää muuten. Tytöt on nyt tuolla uimassa. Mä jäin tähän vahdiksi. Mä kävin äsken siellä siis ihan mahtava vesi, mutta siis kun tuulee niin paljon, niin nämä aallot on ihan järkyttävän isot. Kokeilee Ranskan mäkkäriä nyt lounaaksi. Ja siis se oli tosi erilainen toi menu ainakin. Siinä piti valita se menu ennen kuin sä niinku valitset, minkä kampparin sä haluat. Mikä oli ihan tosi outoa. Welcome. That's so crazy that this is in plastic. Yeah. I don't think I've had McDonald's since Prague. Good. Yeah. I've had it once. I've had it once. Is it good? Wait a minute! Nää romat maistuu vähän siltä, että ne olisi seissyt tuolla niinku vähän aikaa. Et nää ei kyllä ole kauhean hyviä, jos mä oon ihan rehellinen. Sitten tuplajuusto. Se on New York. This is good. Peukku patsas. Wow, kattokaa kaikki näitä jäätelömakuja. Saaga sanoi äsken, että mä oon lapsi, joka on kiinni naisen kehossa.
Abottirallaa täältä meidän jokainen päivä siellä Marseillessa näytti. Me oltiin tosi paljon vaan rannalla, koska se oli koko suunnitelma, että kun me tullaan sinne, niin hengaillaan vaan ja syödään hyvää ruokaa. Ja niin kun otetaan vaan chillisti, ollaan niin kun legit rantalomalla. Tässä näette, kun käytiin syömässä taikkuun ja tarjoilija tiputti mun limppariin, niin se vähän levisi. Mut siinäpä se tämän viikon vlogi. Toivottavasti teillä on hyvä ensi viikko.